Linja Indestructible ja sitä ennen kuunneltiin viikon himotuinta musiikkia Apulannalta Vääryyttä. Ja tällä viikolla oli siis 2 himotuinta kappaletta. Toinen oli Jared ja Villegalle Nelifirma. Hetken kuluttua Yle X viikonlopun hullu radioshow, mutta sitä ennen uutiset sinne meille toimittaa Anna-Tiina Heikkilä. Egyptissä armeija on sijoittanut mielenosoittajajoukolle Tahririn aukiolla. Uutistoimisto AFP mukaan yhteenotossa on kuollut 2 ja loukkaantunut lähes 20 ihmistä. Tahririn aukiolle yöksi leiriytyneet 100 mielenosoittajat ummasivat Kairon öistä ulkonaliikkumiskieltoa. Eilen aukiolla järjestettiin suurin mielenosoitus sitten helmikuun ja presidentti Hosni Mubarakin eron. Mielenosoittajat vaativat syrjäytetyn presidentin tuomista oikeuden eteen. Pohjois-Meksikon Tamaulipasin osavaltion joukkohaudoista on löytynyt lisää ruumiita. Poliisit löysivät aiemmin tällä viikolla lähes 60 ihmisen ruumiit yhteensä 8 joukkohaudasta. Nyt uhreja on löytynyt yli 70. Viranomaisten mukaan kaikki uudet uhrit ovat meksikolaisia ja heidät on tapettu viime aikoina. Tamaulipaksen osavaltiossa on sattunut viime aikoina paljon huumevien naisia ja 2 verisiä yhteenottoja. Ennakkoäänestys eduskuntavaaleissa on jatkunut hieman vilkkaampana kuin 4 vuotta sitten. Eiliseen mennessä äänioikeuttaan on käyttänyt runsaat 540 000 ihmistä, eli noin 13% äänioikeutetuista. Ennakkoäänestys päättyy tiistaina ja varsinainen vaalipäivä on viikon kuluttua sunnuntaina. Kristiinan kaupunki on saanut kansainvälisen tunnustuksen leppoisasta elämästä. Kristiinan kaupunki valittiin ensimmäisenä suomalaiskaupunkina